No niin, eli moro ja tervetuloa nyt siis uuden videon pariin. Muistakaa tykätä videosta ja tilata kanavaa, nyt jatkuu tier list videoja. Nyt on siis, laitetaan SM Liiga-joukkueet tier listiin. Meillä on täällä lempijoukkue, kakkosjoukkue. En tykkää, ihan kommentoikaa teidän lempi. Jääkiekkojoukkue. Ensimmäisenä meillä on täällä KK Kouvolasta. Olen jossain lätkämässä siis ollut, missä on ollut vastustiena tämä. Kyllä se mun mielestä menee tähän. En välitä kohtaan. Saipahan nyt on ihan... Ei se nyt ihan tossa vihaakaan ole, mutta... En tykkää siitä joukkueesta kuitenkaan. Sitten Porin ässä täältä. Kyllä sekin menee tuohon en välitä kohtaan. Vielä ton KK:n taakse. Sitten meillä on täällä Topparaa. Kyllä laitetaan se tuohon kakkosjoukkueen Tampereen tää. Mulla ei silleen ole mitään lempijoukkuetta, mutta aletaan näin tierlistiin kuitenkin. Tämmönen on täällä. Hyvä. Kyllä sekin menee tohon Saipan kanssa vielä. Tohon HPK. Hämeen linnasta. Kyllä sekin menee, en tykkää vielä tuohon jälkeen. IFK. Vois mennä ehkä tuon kakkosjoukkueeseen, mutta... Kyllä mä laitan se tuohon, en välitä. Sitten meillä on täällä Kalpaa. Mulla on siihen. Laitetaan toinen tykkää. Pelicans. On silleen ihan hyvä joukkue, mutta... Ei mikään paras kuitenkaan, mutta... Kyllä nyt tästä niin menee tuohon... kakkosjoukkue kohtaan. Jukurit. Kyllä se menee tonne alimmaksi. Oulun Kärpät. En tiedä se mun peleistä mistä sille, mutta... Mä vaikka, että en välitä. Sitten meillä on täällä. Itse asiassa täältä on tähän Vaasan Sportti. Se menee kans tuohon. Se on huono joukkue mun mielestä. Sitten TPS. Nyt se menee tuonne kakkosjoukkueeseen kans. Ilves. En välitä. Leveksistä kuitenkaan ja sitten Rauman lukko. Niin sekä lähde, mutta laitetaan sen tykkää sitten. Vielä näistä nostetaan joku tonne lempijoukkue kohtaan.
Joo, tässä laittaa. Pelikon siis TPS tonne ylimpää sitten ja kakkosjoukkoja tuli tappara. Sitten IFK, KK. Ja no ei tuli ennen välintä, ettei en tykkää noissa aivoja tomatteita. Pihan tuli Jukurit ja Sportti. Kiitoksia, kun katsoitte videon, se olisi ensi kertaa, moro.